tässä on Kiviaho Henri, IPK maalivahti, ja mulle nähtiin nyt tänään sitten tää GoPro käteen, että seurataan vähän, millainen päivä meillä täällä Iisalmessa sitten on aina treenipäivä ihan normaalisti. Nyt ollaan tässä pikku Iita syömässä Honkasen kanssa. Honkanen otti aterian siinä. Ja katsotaan sitten, kohta me lähdetään meidän semmosella pikku partivälillä Kuopioon kohti, että missä mä vietän aina aikani, jos meillä on vain yhden treenit päivässä. Kaataa sit kohta, kun ollaan bilebussin kyydissä. Aha, sit hypätään kyyti. Kiitti jätkänä, että hait. Ei mitään. Missin tunnelma kohdillaan tänne. Kerrohan nyt Kineen kameralle, että mikä on paras mahdollinen sää. -20. Miten Snappi? No sen verran on tähän nyt kerrottava, että tuo sekoili äsken tuossa jotain, että hänen mielestä semmonen loskakeli, niin se on ihan paras mahdollinen. Tää on kyllä värikynää tossa. En ymmärrä. Nyt on värikynää tossa. En mä puhunut loskasta mitään. Siis se on joko ääripäät, että joko helvetin kylmä tai todella kuu. On se nyt nättiä, että on vähän mielipiteitä. Koponikin kertoo omaa mielipiteensä. Mikä on paras sää? Sää. Sää. Nyt on nättiä, kun on sää. Onkohan toi ihan tukossa tuolla? Sää. Emmalainen nauttiiko aie matkasta? Mä käyrään. Kato! Joo joo! Jätkät vähän surittelee. Ruvetaan ole Kuopioon päässä. Koponen hyppää skeidan rattiin ihan justi. Katsotaan sitten, miten se huudattaa sitä tuossa parkkipaikalla. Jätkien kanssa kuunnellaan vähän parempaa musiikkia tänään. Firma antoi meille tällaisen partyvanin käyttöön, että tällä me urutellaan sitten Iisalmen Kuopion väliä aika lailla. Kinnunen yleensä aina ratis. Nevalaisillahan jo ajokorttia. Mitä? Ei päässy inssiä läpi tuolla. Neljä kertaa kussu inssi. Tässä ei oo vaan päässy läpi. Perussettiä. Meillä hurrikaanisi pauhaa ja bensavalo pallaa ihan perinteisesti. Näytä sille toi kunnossa kilsaa päässä. Saa nähdä, menneekö pellaamaan huhtoon. Tässä on 38 kilometrin range. Mites Kinnosen kulutus? Ei huono. 7.7. Tälleen kaupungissa ihan ok. Vai mitä mieltä ite oot? Ihan hyvä. Hyvä. Automaattinen. Ei tarvi tätä. Ottaa sakukin. Ja sääkin osaat hakkeen kortti. Toi Wunderbaumikin saatiin.
on treeneistä kotiuduttu ja kotipihassa. Nyt sitten koira lenkille ja ruvetaan tekemään kouluhommia sitten. Joo, kaataan sitten myöhemmin. No niin, eli koira on kusetettu. Iltaruoka on syöty, iltapala on syöty ja nyt sitten pitäisi vähän katsoa vielä kouluhommia tässä. Mä opiskelen siis Savonia AMK:ssa tradenomiksi. Se on ihan hyvä tässä lätkäohjella tehdä kouluhommiinkin. Saa vähän muutakin kuin ajateltavaa pelkkää jääkiekkoa. Ja sit valmistuu totta kai jossain vaiheessa tradenomiksi. Ja sitten jos jossain vaiheessa kun ura päättyy, niin sit pystyy jatkaa opiskeluja tai on vähän helpompi mennä tohon niinku normaaliin työelämään mukaan. Eli mulla on nyt tossa pari Excel-taulukkoa siinä rakennettuna, että tässä nyt lasketaan matkoja ja tuntipalkkoja, tehdyt tunnit, paljon kilometrikorvaus on, sitten ne lasketaan yhteen ja kerrotaan toiseensa. Tämmöstä ihan peruskoululaisen hommaa vissiinkin, että mitä on kuullut ainakin. Tässä meidän karvanen kaveri Puppe täytti maanantaina 5 vuotta. Hirmun tyytyväisenä istuu siinä mahaan täynnä. Kohta pääsee nukkumaan. Minkäs sen parempaa? Tossa ollaan kättä Puppea aamulenkillä ja kello on jotain 6.30. Jälkeen pitäis tästä sit lähteä tuo aamupalan syöntiin ja sit lähdetäänkin kohti Iisalmea aamutreeneen. Meillä on tänään sit tuplareenit tossa. Kahdesti käydään jäällä ja 2 oheista ja loppuverkat päälle. Pitää tankit täyteen laittaa tässä aamupalaan. Joo, Puppe on tyytyväisenä. Pääsee vähän luontoon tälle heti aamusta. Pissaamaan joka paikka. Ja koira nautti. Ja mies. Jaha, hypätään bilebussin kyytiin. Taksikuski Kinnunen. Vähän myöhästi. Jep. Kuka ajaa, eh? En minä. Häh? Oh, kolmon. Terve! Hetkiäkästä lähdetään aamutreeneistä. Suihkussa. Totta kai. Tää kestää vettä tää kamera. Voi vaikka ammeessa. Juu. Mesterisen Ville. Cordon Bleu. Just tämmönen uunimatka. Älä viite. Missä? Ei oo sulle missä. Onhan. Ei. Juusolan Ville. Mitä? Enkä.
Riekkisen Villen kanssa ollaan menossa syömään. Kata, aurinko paistaa, reenit on loppu ja saa nähdä mihin mennään lounaalle. Olis täällä hernekeitto? Olkinuora nauttii hyvää ja todellakin. Hyvää ruokaa joka päivä. Otitko hernekeittoa? Tänään on torstai. Mitäs siihen kuuluu sun mielestä? Lateen mukaan siihen kuuluu sipulia. Mun mielestä siellä laitetaan sinappia noin litran verran. Otitko pannukakku? Ja jos otit, kuinka monta? 3 kappaletta. Kermavahdolla vai ilman? Ilman. Illalla? Juu. Jaksaako noin? Ei. Kiitti kaudesta. Aha, sellaista materiaalia saatiin sitten kasaan tässä. Nyt ollaan takas hallilla ja ei muuta kuin sorvi ääreen uudestaan. Kiitti kaikille, ketä seurasi tätä meikän tekemää pikkupätkää.